Peltonen Toyota Autocenteristä Porista, moro! Meillä on täällä Porin hienoin autoliike, myydään Toyotaa, mikä on ylivoimainen markkinajohtaja. Nyt on kauppa käynyt hyvin ja tarvitaan vahvistusta meidän myyntitiimiimme. Nykyään lattioilla ei ole enää kauheasti ruuhkaa, joten myyjän harteilla on iso vastuu asiakashankintaan. Päivällä ollaan paljon puhelimessa ja sähköpostissa. Tässä huollossa käy useita asiakkaita päivittäin ja myös aika usein heille myydään uusi auto. Morjesta Santeri. Hei, millaista myyjää me haetaan? Me haetaan ahkeraa ja positiivista, joka ymmärtää, että nykypäivän kauppaa tehdään pitkälti tuolla netin syövereissä. Yksin tässä ei tarvitse olla, meillä on aina auttavat työkaverit ja esihenkilö mukana. Jos nyt innostuit ja alkoi tuntua, että tää olisi sun juttu, mene ura.ac.fi, jätä hakemus ja hei, videohakemus on aina eduksi.